Martti Lintunen, tervetuloa Rosebudin lavalle. Kiitos. Meillä on kirjailijavieraana tänään valokuvaaja, neljännen polven valokuvaaja Martti Lintunen, kuvajournalisti ja pitkän matkan ihmettelijä, kuten hänen uusimman kirjansa nimi kuuluu, pitkän matkan valokuvaaja. Monesko kirjamara? Jotain 50. Joo, jotain 50 kirja se on. En tiedä, en ole laskenut tarkkaan. Aika monta kirjaa on tullut tehtyä. Nyt on käsillä Maran kirja, joka oikeastaan käsittelee valokuvausta ja valokuvausjournalismia, mutta sitä käsittelee monia muitakin aiheita. Miten sä itse näkisit, mitä genrejä, mitä lajityyppiä tämä sun kirja on? Että onko se valokuvauskirja vai onko se elämänkertakirja vai onko se maailman yhteiskunnallisen tilan analyysi vai? No ei se ihan analyysi ole, mutta kyllä se maailmaa yrittää selittää. Ja valokuvaa samalla, valokuvan asemaa maailmassa ja kulttuurissa. Mutta se on, siis jos mä määrittelen omaa erityislaatua niin tässä tekemisessä, niin mä käsittelen näitä sosiaalisia suhteita ylipäänsä sillä lailla, että jopa mun lasten kirjat, niin kun ne on kengurua ja pingviiniä ja muuta, niin nekin käsittelee sitten tekstin kautta niin sosiaalisia suhteita. Ja myös pakolaisleirit tietysti, kaikki tämmöiset, nämähän on sosiaalisia asioita. Niin oletko sä valokuvaajana dokumenttikuvaaja vai kaiken maailman kuvaaja? No kaiken maailman dokumenttikuvaaja, kyllä. Mutta siis oleellista on se, että yli puolet mun kirjoista mä oon kirjoittanut itse. Ja silloin se on se tekstin ja kuvan vuorovaikutussuhde. Että niin kuin Roland Barthes määritteli, että teksti määrittää kuvan katsomistavan. Että valokuvahan on semmoinen asia, että siis sitä on tutkittu noiden Busmannien keskuudessa, että valokuvan katsominen on opittu asia. Että kun otettiin polaroidilla kuva esimerkiksi jostain paikallisesta ihmisestä, vaikka niistä itsestään, niin ne ei ymmärtänyt siitä kuvasta yhtään mitään ennen kuin niille selitettiin, mitä sitä pitää tulkita. Ja tämä on hyvä vertailukohta se, että jos sä et ole koskaan nähnyt karttaa ja sulle lyödään kartta käteen ja sanotaan, että mene tuolta tonne, niin ethän sä millään sitä ymmärrä, vaan sun täytyy osata lukea karttaa. Niin, eli kuva ei yksinään ole totta tai todista mitään. Että se... Eihän, kaikki valokuvat on valetta. Se siis riippuu julkaisuyhteydestä. Et esimerkiksi se, niin kuin Henri Cartier-Bressonin kuvat, niin nehän oli jo kuvattu lehtiin varten. Ja sitten kun Ateneumissa oli iso Cartier-Bressonin näyttely, niin ne oli kehystetty ja sitten ne muuttui taideesineeksi. Ja sitten siellä oli yhden hämärän sivukujalla oli ne lehtileikkeet, missä oli ne se alkuperäiset kuvat. Ja ne oli pantu ikään kuin piiloon, koska ne olisi muka vähentänyt niiden taideesineiden arvoa. No tässä on juurikin pohdintaa, mitä sä käyt aika paljon tässä kirjassa. Käsittelet niin kuin valokuvaa monesta näkökulmasta ja tietysti erityisesti omien kokemuksiesi kautta. Sä oot toiminut kuinka monta vuotta? 50-60 vuotta? Yli 50 vuotta. No tuossa 12-vuotiaana isä lopetti viikkorahojen maksamisen ja mun piti alkaa tekemään vedoksia. Ja sitten 16-vuotiaana mä menin valokuvaajan oppiin. Ja sitten mä myöhemmin opiskelin valokuvausta Lontoossa ja sitten elokuvausta Moskovassa. Niin, sä oot saanut myös valokuvaa koulutusta, että on pelkästään tekemisen kautta, mutta tekemistä on tullut paljon. Miten sä kokisit itsesi, mikä on niin kuin sinun erityislaatu valokuvaajana?
No niin kuin mä sanoin, niin tämä sosiaalisten suhteiden kuvaaminen, että siis mä lähestyn näitä tilanteita ja ihmisiä ja eläimiä ja kaikkea just sillä tavalla, että se mitä niiden välillä tapahtuu. Ja yritän saada sen vangittua tavalla tai toisella. Joo, sä oot tässä reilu 50 vuoden aikana toiminut paljon ympäri maailmaa valokuvaajana ja erilaisissa konflikteissa ja köyhissä maissa Afrikassa ympäri koko maapallon ympäri, mutta sä et oikeastaan ole kuitenkaan sotakuvaaja, vaan sä oot nimenomaan tämmöinen niin kuin yhteiskunnallisen kuvaaja. Joo, mä kuvasin siis sodan uhreja, pakolaisia ja pakolaisleirejä ja tämmöisiä. Nehän on hyvin sosiaalisia asioita. Ja sitten lentelin paljon, joka nykyään ei ole, niin kuin, no lintuselle se sopii, mutta sehän ei ole nyt niin kuin ilmastollisesti hyväksyttävää, mutta mä oon perustellut sitä sillä, että mä yritin saada niillä kuvilla ja lennoilla aikaiseksi sen, että näin pakolaisleirien ihmiset saisi aineellista tukea ja kaikkea muuta. Et mä tein paljon töitä esimerkiksi tuolle ulkoministeriön kehitysyhteistyöosastolle ja sitten kirkon ulkomaanavulle, vaikka mä en kuulu kirkkoon ja mä en ole koskaan kuulunut. Mutta sitten kun sinne tuli kirkon ulkomaanapuun lestadiolainen johtaja, niin ei enää kuvat kelvannut. Kuinka monessa maassa olet käynyt, oletko laskenut? Noin puolet maailman maista, mutta siinä kannattaa muistaa se, että mä oon asunut vain muutaman kerran 4 tai 5 tähden hotellissa, mutta sen sijaan mä oon asunut käytännössä joka vuosi vähintään kuukauden savimajassa tai olkimajassa ja sitten saanut kirppuja joka vuosi. Niin sä oot tavallaan tämmöinen etnografi siis. Joo. Eikä vaan. Sulla on tämmöinen etnografinen ote tähän valokuvaukseen hyvin usein. Mikä paikka tai maa on ollut hankalin kokemus? Hankalin on ehdottomasti ollut Sambia. Se oli mun ensimmäinen Afrikan reissu ja siellä oli valokuvaaminen kategorisesti kielletty. Siis siinä kävi vielä niin, mä soitin ennen lähtöä sinne paikalliseen Suomen suurlähetystöön ja kysyin, että tarvitsenko mä jonkun luvan, kun mä tuun sinne kuvaamaan, niin lähettiläs sanoi, että en tarvitse. No sit mä olin lentokentällä ja panin tapojeni mukaan ensimmäisen filmirullan kameraa ja saman tien tungettiin rynnäkkökiväri taksin ikkunasta sisään ja huudettiin mulle, että mitä sä siellä teet? Ja mä huusin taksikuskille, että nyt paina kaasua ja lähetään. Ja se jäi siihen, mutta sitten mä ajattelin, että no ei mun kannata sille lähettiläälle soittaa, että mä saan asiat hoidettua. Ja mietin sitä asiaa, niin sitten mä päätin, että mä menen paikallisen lusakan poliisipäällikön luokse, että jos mä saan purettua sen asian sitä kautta. Ja siellä oli sitten lehdistöosasto ja siellä oli sitten 4 mustaa kaveria. Ja musta sana on semmoinen, mitä saa käyttää vieläkin. Ja sitten niistä näki selvästi, kuka oli niiden pomo. Ja me satuttiin olemaan kutakuinkin samanikäisiä. Ja sitten mä aloin juttelemaan ja sitten mä sanoin, että mä oon Lontoossa opiskellut. Ja se kaveri sanoi, että hänkin on opiskellut Lontoossa. No siitä mä sitten ketterästi vetäsin, että me ollaan varmaan nähty siellä, että olit sä Hyde Parkissa Rolling Stonesien puistokonsertissa, että kun mä muistan niin kun sut sieltä, niin sä sanot, joo, olin. Siinä oli yksi ainut ongelma, minä en ollut, mutta ei se haitannut. Siitähän se sitten mä sanoin, että voisit sä järjestää mulle tapaamisen poliisipäällikön luona. Ja se sanoi, joo, tuu huomenna 10 tänne. No mä sitten tulin 10 ja tapasin sen poliisipäällikön ja sanoin, että mä tarvitsin kuvausluvan tänne lusakaan, että mä voisin ottaa kuvia. Se sanoi, joo, että tuu huomenna hakemaan. No se tarkoittaa Afrikassa sitä, että ei sitä paperia tule ikinä.
No totta, mä sanoin, että eikö, sullahan on sihteeri, mä sanoin sille poliisipäällikölle, että kutsu se sihteeri tänne. No sihteeri tuli ja mä tiesin, että se ongelma on se, että kun se ei ollut koskaan kirjoittanut kuvauslupaa se poliisipäällikkö, niin mä sanelin sen. Eihän se ole pitkä, muutama lause. No sitten se sihteeri toi sen niin kuin sillä tiedotusosaston paperilla ja kaupungin paperilla. Ja sitten mä annoin sen poliisipäällikölle ja sanoin, että lyö tuohon leima ja paas siihen nimi. Ja sitten mä sain paikallisen poliisikapteenin mukaan, niin että mä saan ottaa 20 kuvaa lusakas. No mulla kävi hyvä tuuri, se poliisi ei osannut laskea. Ja mä sain kuvata ihan niin paljon kuin mua huvitti. Ja sitten poliiseja ei saanut missään tapauksessa kuvata. Niin se halusi sitten itsestäänkin kuvan siellä kaupungilla. No se mitä siitä seurasi sitten oli se, että kun mä menin sitten johonkin seuraavaan kaupunkiin, niin mä menin ensimmäisen poliisipäällikön luokse ja sanoin, että lusakan poliisipäällikkö lupasi, että sä kirjoitat tähän jatkoluvan. No se ensimmäinen oli kauhean vaikea, kun siinä ei ollut jatkolupaa, mutta mä onnistuin saamaan sen ja siihen leiman. No seuraavia oli sitten helppo saada. Ja sitten lopulta se paperi oli näin pitkä, kaikki ne jatkolupineen. Ja me muutettiin sitten monet kerrat, kun mun nuorempi poika kuoli, niin se on kadonnut johonkin. Muuten se olisi mulla työhuoneessa seinällä kehystetty. Martti Lintunen, neljännen polven valokuvaaja ja 50 vuoden valokuvaajan kokemuksella tässä kertoilee meille tarinoita. Viittasit äsken siihen, että opiskelit myös Lontoossa ja sinut tunnetaan enemmän tämmöisenä oikeastaan niin kuin kolmannen maailman kuvaajana, mutta sulla on kokemuksia myös, sä olit jonkinlainen hovikuvaaja. Joo, se oli semmoinen, kun mä opiskelin Lontoossa. Niin mä olin pannut tilille rahaa täällä Suomessa, kun silloin ei saanut opintolainaa ulkomaille. Mä tavallisella lainaa hankin ja sitten panin rahaa tilille ja sieltä piti tulla joka kuukausi Suomeen tai sinne Lontooseen rahaa siihen mun pankkiin. No Suomen pankki teki aivan törkeän tempun, se devalvoi markan. Se oli markka-aika. Ja 3 kuukauteen mulle ei tullut puntaakaan sinne tilille. Ja ne kieltäytyi siellä pankissa antamasta mulle rahaa. No 3 kuukautta laihdutti mua aika reippaasti, kun mulla oli vain opiskeluviisumi. Ja mä yritin hakea erilaisia töitä, niin kuin puusepän töitä, tarjoilijan töitä tai muita. Ei mitään. Mutta mä totesin siinä koulussa, kun mä olin siellä, niin mä totesin, että kun mä olin ollut 4 vuotta aikaisemmin jo lehtikuvaajana, niin se ei ollut ihan 100-prosenttisesti mun paikka olla. Niin mä päätin, että mä skraappaan, eli oon pois koulusta 2 päivää viikosta ja hankkiudun erilaisiin studioihin palkattomaksi assistentiksi sillä ehdolla, että ne kuvaajat on velvoitettuja kertomaan mulle täsmälleen, miksi ne tekee kuvaa ottaessaan niin kuin ne tekee. No mä olin sitten, se oli Euroopan suuri muoti- ja mainoskuvaamo, Wobun Studios, mä olin siellä ja siellä oli myös englantilainen harjoittelija. Ja sitten se harjoittelija sanoi, että hän on lähdössä kuvaamaan kansainväliselle kuvatoimistolle niin prinsessa Anne vierailua Royal Albert Hallissa. Ja se pyysi mua tämmöiseksi backup-mieheksi, eli varmuuden vuoksi kuvaajaksi. Ja siinä kävi sitten niin onnettomasti, että se mun kuva oli parempi kuin tämän kaverin kuva. Ja sitten se alkoi se kuvatoimiston omistaja, se alkoi jahtaa mua. Se soitti mulle ja sanoi, että voisinko mä tulla niille niin kuin keikkamieheksi, vakituiseksi keikkamieheksi. Ja mä kieltäydyin. Mä sanoin, että mä en tykkää kuninkaallisesta. Ja sitä jatkui sitä soittamista, mutta sitten kun mä olin ollut 3 kuukautta nälässä, ja se soitti ja sanoi, että mä painoin muuten 64 kiloa silloin, nyt mä painan tasan 100. Se soitti ja sanoi, että tämä on viimeinen kerta, kun hän soittaa. Sitten mä sanoin, että joo, mä alan keikkamieheksi. No se johti sitten siihen, että mä olin Englannin hovin virallinen valokuva ja mä
mä kuvasin niiden valtiovierailuja muun muassa Jugoslaviassa ja Norjassa ja tällainen. Ja sitten Englannin hovi ei ollut mitenkään erityisen kovassa suosiossa silloin. Niin lopulta se johti sit siihen myös, että kuningatar Elisabeth II oli pyytänyt, että mä tulisin esittäytyä sinne Buckingham Palatsiin. Ja mä olin jo silloin Suomessa opintojen jälkeen. Ja se kuvatoimiston omistaja soitti mulle ja sanoi, että sun tarvitsisi tulla tänne. Mä sanoin, että en mä halua nyt vanhan naisen kättä tulla kättelemään. Eikä mulla ole tummaa pukua. Niin se sanoi, että me hankitaan sulle puku. Ja asia on sillä siisti. No sit mun oli pakko lentää sinne. No sitten mä menin sinne Buckingham Palatsiin ja mulle annettiin ennakko-ohjeita, että mä en saa aloittaa keskustelua ja aina pitää sanoa Your Royal Highness tai Your Majesty, kun mä vastaan. Sen piti olla se loppuosa vastaus. No sitten mä menen sinne, niin kätellään ja me ollaan 200 samassa huoneessa, niin Elisabeth sanoo ensimmäisenä, so you are the Finn. Ja mua alkoi potuttaa aivan helvetisti. Mä ajattelin, että mä oon lentänyt 3000 kilometriä ja tää muija ei ole viittinyt opetella mun nimeä. Niin mä vastasin siihen, so you are the queen. Ja se meinasi pudota tuolilta. Ja siihen loppui meidän tää small talk. Mut kuvat kelpasi edelleen. Mut sitten siirryit enemmän kotimaan kuvioihin vissiin. Joo, ei, kyllä mä tein kotimaassa töitä, mutta pääasiassa pitkin maailmaa. Et se oli sillä, että kun mä aloin freelanceriksi, niin sitten yhtäkkiä 90-luvun alussa, jolloin oli suuri lama, niin freelancereet loppui työt. Ja mä mietin, että mun alkeellisella kielitaidolla englanti ja venäjä, niin mä pärjään tuolla maailmalla. Ja sitten kun mä kirjoitan itse, niin mä saan leipää siitä. Ja sillä lailla se oli ensimmäiset reissut, mä tein vekseleillä. Että ei siinä sen kummempaa ole. Mainitsit tuon Venäjän, se itse asiassa ei ollut tullutkaan puheeksi. Olitko sä Moskovassa jossain koulussa? Moskovassa, joo. Joo, Moskovan elokuvainstituutissa ja sitten Moskovan yliopistossa. Et sen kielenhän mä opin. Että sillä lailla mulla on sieltä vitosen arvosana, se on se paras, mitä siellä on. Suomessa mulla oli sama arvosana monessa kielessä. Mistä tämä on muuten tämä kuva? Se on Etelä-Mantereelta. Mä purjehdin sinne Etelä-Mantereelle. Ja tuotu Ussua ja Argentiinan eteläisimmästä kaupungista. Ja siellä kävi muuten yksi semmoinen asia, joka selittää tällä hetkellä esimerkiksi tämän Venäjän-Ukraina-homman. Näin jälkeenpäin se selittää sen. Koska mä kävin siellä oli tuolla Grahamin Niemimaalla, joka on muuten täsmälleen samalla leveyspiirillä kuin Helsinki. Se on vaan päivän tasaajasta toiseen suuntaan ja Helsinki on toiseen suuntaan. Näillä tutkimusasemilla oli kartat aina, eri maiden tutkimusasemilla oli kartat. Ja mä kattelin niitä karttoja. Ja Etelä-Mantereen pitäisi olla vähintään 5 kertaa niin iso kuin se on, jos ne kartat pitäisi paikkansa, että miten paljon niillä mailla on osuuksia siitä Etelä-Mantereesta. Se on vähän samanlaista kuin Venäjä väittää, että Ukraina ei ole olemassa, että se on heidän. Antarktisesta tuli mieleen, että sä oot jotenkin tälleen arktisiin näihinkin alueisiin erikoistunut sen lisäksi, että oot erikoistunut myös trooppisiin, mutta joo. Mihin tämä liittyy? Joo, me tehtiin parin kaverin kanssa ton Tommi Tukiaisen ja Forssin kanssa, niin tehtiin kirja Antarktis ja Antarktika. Sitä varten me käytiin sitten tuolla Grönlannissa ja Huippuvuorilla ja näin poispäin. Sitten niin kuin ilmastonmuutoksesta tekemässä kirjaa. Sitten mä tein sen Etelä-Mantereen osuuden siihen.
Mutta me oltiin liian aikaisin liikkeellä. Silloin ei vielä puhuttu etelämaa tai ilmastonmuutoksesta. Ja se ei saanut mitään suurta yleisöä. No niitä kirjoja on kyllä muuten olemassa tuolla sivullinen kirjakaupassa. Myydään sitä sinun ja Timo Koforsin ja Tommi Tukiaisen kirjaa. Että jos kiinnostaa, mielenkiintoinen kirja. Se on jäänyt vähälle huomiolle. Joo. Se on siinä, kun tulee sisään, niin on myynnissä. No mites näissä kaikissa paikoissa, mikä sun mielestä on ollut sitten vaarallisin kohde? No se oli omalla tavallaan vaarallisin se Sambia. Sen takia, kun kuvaaminen oli kaiken kaikkiaan kielletty. Et eihän ne poliisipäälliköiden luvat sitten riittänyt maaseudulla. Mutta toisaalta ei ne maaseudulla niin välittänyt, mitä siellä teki. Mutta sitten mä olin Kambodžassa kuvaamassa sisällissodan jälkeisiä aikoja ja Mosambikista olin tekemässä kirjaa sisällissodan jälkeisistä ajoista. Ja kyllä mua kohti on ammuttu, mutta kun ne on niin surkeita ampujia, että ne ampuu ohi. Et ei se sillä lailla, ja sitä ei kuulemma kuule, jos se osuu. Niin siellä Mosambikissakin kävit, oliko Mosambikissa kuvailet, kun miinanraivaajia ja miinat on tietysti suuri ongelma Kambodžassa. Joo, ja tuolla Kambodžassa oli sillä, että kun se oli samana päivänä loppunut se sisällissota, kun mä menin sinne, niin siellä oli raivattu niitä alueita sitten ja siellä oli semmoiset punaiset narut raivatun alueen rajana ja ne saattoi mennä niin kuin semmoisen maalaistallon niin kuin sen ainoan huoneen halki, sen aru, siis nurkasta nurkkaa. Toinen puoli oli raivattu ja toinen ei. Ja se siis miinan asettaminen maastoon, sen tekeminen ja asettaminen maastoon, se maksaa $5. Mutta se raivaaminen maksaa $500. Ja meidän suuri hyväntekijä Bill Gates on auttanut myös näissä miinoissa. Siinä näissä uudemmissa miinoissa on nimittäin mikrochippi, jos se kallistuu 8 astetta, niin se räjähtää. Ja niissä on lasikuulat sitä varten, ettei ne näy röntgenkuvassa. Et mä vierailin sitten myös maailman suurimmassa näissä tekoraajatehtaassa. Et se oli. Ja me tehtiin yksi kirja, jonka nimi oli Ja elämä räjähtää. Ja siinä on kannessa semmoinen kaveri, joka oli mennyt, kun Pol Pot oli hävittänyt kaikki omistuspaperit niihin maanomistukseen liittyen, niin nämä maanviljelijät joutuivat menemään sinne omille pelloilleen ja niin kuin ikään kuin varmistamaan, että niitä ei varasteta, koska Pol Pot oli antanut omille upseereilleen nämä omistuskirjat. Niin tämä kaveri oli sitten semmoinen 23-25-vuotias kaveri, niin se oli osunut sirpillä miinaan. Ja siltä oli mennyt näkö ja toinen käsi ja kaikkea muuta tällaista. Ja se oli sitten järkyttävä kuva. Mä olin tuon Hannu Pesosen kanssa siellä, Suomen Kuvalehden freelance-toimittajan kanssa. Ja me päätettiin, me tultiin ulos ja sanottiin heti, että tästä tehdään nyt kirja. Ja toi on se kansikuva. No niin se on se kansikuva. Ja se oli Kirkon ulkomaanapu julkaisi sen. Ja sitten mä kysyin kerran, että miten se on myynyt. Niin mulle sanottiin, että eihän tuommoista kirjaa kukaan osta, missä on noin kammottava kansi. Se oli niinku sillä siisti. Vähän liian dokumenttikuva. Joo. Martti Lintunen siis meillä haastattelussa täällä. Maralta on tullut viimeisin kirja. Noin 50, reilusta 50 kirjasta ja reilusta 50 kuvaajan vuodesta, jonka nimi on Pitkän matkan ihmettelijä. Näitä on täällä saatavilla. Ja varmaan sanat tästä signairauksiakin tarvitsijoille. Joo, jos joku haluaa nimikirjoituksen, niin ehdottomasti saa. Ja ihan jos haluaa siihen mitä tahansa kirjoitettavasti, mun paras kaveri tai maailman kaunein nainen. Jonkinlaisia kuviakin voit piirrellä. Joo, mä piirrän linnun kuvan aina.
se on alle, se on mun allekirjoitus. Mutta sanois Mara nyt loppuun vielä joku viisaus, mikä tästä kirjasta nousee. No se on se, että kaikista tärkein asia valokuvassa on silmä. Siis kamerahan on vaan laatikko, mihin pannaan se, mitä silmä näkee. Ja silmä on kytketty aivoihin. Ja sen takia se aivoissa sä teet sen kuvan ja sitten sä paat sen sinne laatikkoon. Kiitoksia, Martti Lintunen.